Jopa joo. Kyllä. Ai, seitsemän pykälää on noita 0-alapuolella noita selsiuksia. Yöllä sataa lunta. Kyllä sitä 5 senttiä aina pian. Ja koko ajan sitä aina silloin tällöin tiputtelua. Joo. Tässä kun tässä mennään nyt loppusuoraan, niin elää kolkutta sitä patteria. Niin lapsuus muistoja tässä. Joo. Isä rakenti semmoisen leikkimökin aikoinaan ja se olikin normaalia isompi. Siellä lopulta pidettiin puita ja minä nikkaroin siltä jotenkin olevinaan ja siinä vieressä on sitten puu, mitä ne on, pinot. Niin isä aina sitten sahasi puita siinä ja teki pinot sinne sitten viereen ja sitten osaa sinne leikkimökkiin. Joo. Sitten siinä vieressä isä on tehnyt kiiku. Ja minähän kiikuin siinä aika paljon. Ketjut oli vankat ja joo. Sitten minä tein semmoisen pahvista semmoisen, mitä aikaa se oli, se on 60-luvun alussa ihan, niin minä kuvittelin, kun minä kiikuin, että nyt minä olen pikavuorokuski ja menossa Ouluun. Jyväskylä, Oulu, pikavuoro, Oulu. Joo, kun se poikkesi täällä Äänekoskellakin, joo. Minä kuvittelin, että nyt minä olen pikavuorokuski, kun minä tässä keinun oikein kauheasti, joo. Kyllä. Niin Sitten 70-luvulla aina uskonveljien kanssa istuttiin siinä sisääntuloväylän ja tuon nelostien liittymässä siellä on aukeaa, niin siellä istuttiin ja meillä on varmaan semmoinen kaukokaipuu johonkin. Joo, paljonko se on? 9:30 jo. Joo, niin sitä kallioleikkauksesta, kun tuli rekkoja, niin sitten saattoi 3-4 tulla peräkkäin sen, oliko se Kemistä vai Torniosta se liikenneyhtiö Aho, liikenneyhtiö Olavi Aho. Niitä peräkkätä meni sitten, kun ne vei pohjoisen pojille vähän Lapin kultaa. Joo. Niitä oli mukava seurata, kun aina kun ei pääse meikäläinenkään sen kummemmin siihen aikaan reissaamaan, mutta kyllähän minä sitten paikallisten rekkakuskien mukaan lähdin aina tuonne pitki satamakaupunkeihin tuonne Poriin ja Mäntyluotoon ja mitä ne. Paraisilla oli se sementti tehdas, niin sieltä haettiin sementtiä aina joskus. Ja, joo. Mutta siinä oli jotakin romantiikkaa, se, kun ne kaljarekat painat 4 aina peräkkätä. En muista tarkkaan, että oliko se
se liikenneyhtiö Olavi Aho. Oliko se Torniosta vai Kemistä? En muista. Mutta eihän sillä nyt mitään merkitystä ole. Joo. Oi, oi. Pistetään tauolle ja katsotaan, löytyykö semmoinen firma vielä. Pikku hetki. Joo, on se. Liikenneyhtiö Olavi Aho Oy. Tornio. Joo. Semmoisia sinapin värisiä rekkoja. Se oli talvikeli. Taka ihan sillä, että niin ensimmäiset liukkaat syksyllä, niin vähän oli lunta sillä ja noissa risteysalueilla. Tässä samassa liittymässä, sisääntuloväylyn ja nelostien liittymässä, niin sen koskenkorvaa oli lastina. Ja se teräätti pikkusen niin kuin penkasta läpi, mutta ei siinä sen kummempia. Kuski lähti hipsimään siinä ihan läheiselle huoltoasemalle ja muistaakseni poliisit sitten tuli vahtemaan sinne kanssa, että ei kukaan vie koskenkorvoa sieltä. Joo. Tämä Niemi-yhtiö oli kanssa jo semmoinen ihan, että kuluki jatkuvasti sitä elosti, että eihän ne nyt kuule tästä paikasta muuta kuin sitä uutta tietä ja siltaa, joka on sitten ihan omansa lukuunsa, kun ne pistää täysillä sinne uudelle silloin menemään, niin ei ne viite tulla Ääneskoskelle ollenkaan. Joo. Kyllä. Se on tämmöistä. Joo. Tilikauden tulos. Se on ne pikkusen on pakkasella, mutta ei se mitään haittaa. Helena, Pekka ja Raili. Joo. Kyllä. Se on tämä liikenneyhtiö Olavi Aho Oy. On perustettu 1971. Eikä se ollut jo aiemmin tehty. Joo. Kyllä. Tässä 80-luvulla minä olin Mämmellä kuvaamassa ja niitähän tuli sitten sieltä, kun ne oli matkalla pohjoiseen kuorman kanssa. Hartwalli teki niitä kiljuja, niin kuskas niitä sitten. Kyllä minulla yksi kuva on, että niin kun mä istun tuolla Mämmellä siihen levikkeellä, niin kaiteen päällä nojailin. Ja kyllä minä yhden kuvan sain, mutta se oli vastavaloon tuli, niin. Missähän lie on?
Pitäisikö tuota ihan ottaa yksi mukkaa tänne? Joo. Kyllä. Että tämmösiä kaikkia muistoja. Joo. Tässä tuota rupee vaan niinku... Joko se mennään 11 minuuttia, voi hyvää tavata, että on leikattava tää pätkä. Tarkistettava ensin näin ja sitten leikattava, joo. Joo. Voi miten nätti piponaisella. Kerta kaikkiaan, joo. Joku siellä on niin paljon, että pannaan poikki tämä. Joo. Pinaattivelli on tuota niin, sulaamassa kattilassa. En tiedä. Kleipaako tuonne mahaa enää mitään. Kuoleman läheisyys on käsin kosketeltavissa. Joo. Palataan. Jos minä löydän sen, tuota, sen kuvan, niin tuota, kuten sanoin, niin se on vastavaloa otettu, niin se on aika tumma. Palataan. No niin. Moikka moi.